Moi. Mä tein tämmösen videon, että mä esittelen mun huonetta. Mulla on aika iso huone ja mä oon yläkerrassa. Meidän täällä on kesken. Hienoa. Ulkona on 34 astetta varjossa. Niin. Nyt tuolla meidän mittari on tuolla. Ja tommosta. Nyt aloitetaan. Tässä on mun koko huone. Täällä on mun vaatekaappi. Tässä on tommonen. Tää on Tigerista. Hyvä. Sitten on koulupöytä. Mä oon jalkapalloilija. Mulla on tää paitakin. Kännykkä, mopi. Sitten mulla on vaan jotain turhia tavaroita. Tuolla on vaan jotain. Sitten on semmonen ystävät XD-OMG lampu. Side pikkukumia. Sitten on tämmönen tietokone. Sitten on tämmönen tavallinen radio. Sitten on tämmönen, mikä laitetaan ensin. Mulla on pikku oma telkkari. Sitten mulla on tää PC3. Sitten mulla on täällä jotain just niihin pelejä, Nintendo ja Nokkahullu. Tossa on Peikkari 2, eli tohon. Tässä on pelejä, enkeli. Sitten mä oon ite tehnyt nää. Tää on joku kouluttu tuollakin vaan jotain. Mä oon laittanut niihin vaan jotain. Täällä on, mä oon kerros niitä. Mulla on YKK456 14 kirjaa. Ja 16 kirjaa. Noin vielä. Sitten on EKK 5 lehteä ja tommoista. Sitten on meidän kissanpeti. Mulla on oma kissa, se on aina. Sitten mulla on tommonen juttu, missä on tommoista. Mulla on tommonen pikku Brem. Sitten koru. Hiikkakoru, tommoista. Mulla on tommoset, mitä siellä on, kalenteri. Sähköpieno. Säkkituoli. Mun kuva. Sitten täällä on vaan tämmösiä. Tossa on korttelinen. Kaikkea kuva. Noita. Sitten multa vai tommonen. Sitten on tämmönen meikkipöytä. Täällä on kukkia tämmöstä. Meikkejä tämmösiä. iPhone-teline. Oma tehty. Toi. Ja tämmös kaikki. Ei oikein muuta. Sitten on mun sänky. Täällä on tämmönen pikku pupu. Tää on mun ainakin noin 5 vuotta. No oikeesti 10 vuotta. Pikkutytöstä asti kun mä oon syntynyt, niin mä oon nyt 10. Ja sitten on matto ja tämmönen oli mun huone. Tuolla vaatekkaappi on tehty. Tossa on ikkuna. Tämmönen oli mun huoneesta. Täällä on tämmönen. Siellä on mun serkku ja minä. Tommonen. Nyt mä oon ihan tämmönen se oli sit. Moro!